taito, mitä voi koko elämän ajan kehittää. Se ei pysähdy se kehitys. Se on tosi tärkeä taito myöskin tunnistaa, että hei, mä opin tästä jotain. Ja ihminen kehittyy, tekoäly kehittyy, niin täytyyhän meidänkin opettaa sitten sitä tekoälyä kehittymään meidän ihmisten tunteiden ja tunneälykkäiden ajatusten kanssa. Tunneäly vaikuttaa kaikkeen. Miten toimitaan toisten kanssa. Se vaikuttaa työilmapiiriin. Se vaikuttaa yhteistyön sujuvuuteen. Se vaikuttaa siihen vuorovaikutuksen laatuun, että miten me kohdataan toinen ihminen. Se voi vaikuttaa myös siihen, että minkälaisia päätöksiä me tehdään. Tehdäänkö me nopeita ratkaisuja, että päästään tilanteesta pois, vai tehdäänkö me järkeviä päätöksiä siinä kohtaa, että miten se kannattaa edetä missäkin kohtaa. Tunneäly on niin kuin vahva toiminnallinen tilanne siinä kohtaa, kun ihminen rauhoittuu, niin se hyvin äkkiä tunnistaa sen tunteen, mikä se on ja mikä siinä haastaa tai meneekö se ihan muitta mutkitta eteenpäin. Sitä pystyy säätelemään sitä omaa reaktioa myöskin pysähtymällä. Ja se 3 sekunnin sääntö on tosi hyvä. Tunneäly rakentaa luottamusta, kun sä olet samalla aaltopituudella sen keskustelukumppanin kanssa. Sun ei tarvitse tunneälykkänä ihmisenä sanoa, että hei, mä tiedän miltä susta tuntuu, vaikka sä et todellakaan tiedä, vaan sä voit vaan sanoa, että okei, miten me käsitellään tämä tilanne, tai voinko mä auttaa sua jotenkin purkamaan ton sun tunteen, päästäänkö me siitä yli. Se lisää hyvinvointia ja palautumista myöskin, eli kun ei patoa niitä tunteitaan sisällä, niin voi sitten vähän palautua siitä tilanteesta ja voi siirtää sen asian pois mielestä. Voi mennä seuraavaan asiaan, seuraavan keskusteluun, seuraavaan tilanteeseen. Tunneälykäs kohtaaminen vähentää myöskin konflikteja, eli kun sä ymmärrät sen toisen ihmisen tunnetilan, mikä se on, niin siitä ei synny mitään ristiriitaa, kun sä annat sen toisen kertoa se oma tunne ja sä ymmärrät sen tunteen, mikä se on. Käytännön esimerkki. Eli oot hirveän kuormittunut. Hirveästi on deadlineja ja asiat pukkaa vaan pakkautumaan ja mitään ei saa aikaiseksi ja pitää multitaskata, mikä ei ole hyvä asia. Se on vaan multipaskaamista, se ei ole multitaskaamista. Tulee ärsyyntynyt mielentila ja se purkautuu muihin siinä kohtaa, kun mikään ei toimi ja mitään ei saa aikaiseksi. Silloin voi sanoa, että hei, nyt tuntuu vähän painetta tässä hommassa. Otetaan pieni tauko. Voidaan palata tilanteeseen sitten rauhallisempana. Se voi olla vaikka pieni happihyppely. Se voi olla vaikka käyt keittämässä itsellesi kupin teetä tai kahvia, mitä nyt satut tykkäämään, juoda vaikka siinä pienessä tauossa, rauhoittaa se tilanne ja palata siihen tilanteeseen sitten hetken päästä. Kakkostilanteena ehkä on semmoinen esimerkki, että asiakas on hirveän turhautunut. Se tulee kertomaan sulle, että tämä nyt ei toimi tämä asia ollenkaan, että hän on pyytänyt jo 3 kertaa korjaamaan tämän asian ja tämä ei nyt vaan toimi. Mitä te teette, kun te ette tee töitänne täällä? Siinä kohtaa sä voit rauhoittaa itsesi.
hän ei hyökkää sinua kohtaan, sinä et ole sen tunteen aiheuttaja, vaan se on se tilanne tai asia. Tai se voi olla myös kumppani, mikä tulee, että tämä ei nyt toimi tämä asia, miksi tämä ei toimi. Niin sä voit vaan sanoa, että hei, okei, mä ymmärrän ton tilanteen, mikä sulla on, mutta voidaanko me katsoa vaikka yhdessä, että miten me saadaan mentyä tästä eteenpäin. Onko jotain, mitä mä voin tehdä tai sanoa tai jotain? Et aina puhutaan siinä kohtaa niin kuin meistä. Lähdetään yhdessä rakentaa sitä. Tarjotaan sitä tukea. Ja tunnelma muuttuu heti, kun puhutaan, että hei, katsotaan, miten me mennään tästä eteenpäin. Tutkitaan tilannetta. Kolmantena on ehkä semmoinen esimerkki, että kollegalla on tosiaan se huono päivä ja hänellä on kulmat kurtussa ja hän ei sano oikein edes huomenta, vaan murahtaa vaan siinä ohikulkiessaan. Ja siinäkään ei tarvitse niin mennä kyselemään ja utelemaan, että hei, mikä sulla on ja voitko sä, tai haluatko sä kertoa siitä. Ja ei pakoteta toista purkamaan sitä tunnetta, jos hän ei ole siihen valmis. Mutta ihan pieni kysymys esimerkiksi, että onko kaikki ihan ok? Se on taas sellainen, mikä pysäyttää sen kollegan miettimään, että onko kaikki ok vai kaatuko maailma? Ei kaatunut. En ajanut kolariin. Itse en kaatunut. Se pysäyttää se tilanne, kun kysyy, että onko kaikki ok. Sitten hän voi kertoa sulle vapaaehtoisesti, jos hän haluaa purkaa sen tilanteen. Mutta hänen ei ole pakko. Ja sä voit myös kertoa sen, että sitten kun sulla on aikaa tai haluat sanoa jotain, niin tuu vinkkaamaan, niin jutellaan.